hyvin sateeseen ja tuuliseen Tokioon. Ja tuli tänne eilen oli 20 raatia lämmintä, pystyi mennä teepaijassa. Tänään on ihan toinen tilanne. 2 lämmintä ja vettä tulee kuin esteripeilissä. Joutu nöyrtyy, koska sateenvarjokin. Sen verran tätä vettä täältä näin tulee. Joo. Mä oon nyt pari päivää tässä vähän lepäillä. Alkoi pieni reissulla semmoista painaa, mutta tänään on uusi päivä paremmalla fiiliksen. Ja joo, lähdetään tonne keskustaan Shibujaan päin. Siellä on yksi kahvila, mihin me haluan nyt heti ensi kertaa mennä. Nyt löytyi siisti kahvila. Ensinnäkin perus juustokakut ja kahvit, mutta sitten täällä voi ottaa niinku vinyyleet tuolta. Itellä valikoitu tommonen ja Bruno Mars ja Anderson Paaki ja sitten tommonen vielä nyt testi. Mietis varmaan jonkin aikaa istua. Okei. Olen kiertänyt nyt vintage-kauppoja. Täällä ei oikein löytynyt mitään. Mutta on todella erilainen paikka ja vettä tulee vieläkin kuin esteri perseestä. Mutta kävin tuossa yhdessä semmosessa korumyymälässä. Ja jauhottiin niin sit se myyjäkaa jonkin aikaa ja hän suositteli mulle hyviä paikkoja, mitkä mä käyn nyt tsekkaan. Ja sit mulla oli lähes, niin droppas vaan kiitos. Ja selitti, että Children of the Bodom on hänen lempibändi ja kaikkea. Oli ihan hauska kyllä. Oli vähän niinku opetellut jopa suomea sit sen takia. Tuli Thaimaalaisen syömään ihan järkyttävän nälkä ja tänne on mennyt hyvin rahaa. Tuolla on hyvä katsoa mistä me vaan tässä tatsit kiinnostuneille, mihin saa menemään. Mutta nyt on ainakin hyviä vaatteita ja joo, ihan järkkynälkä. Toivottavasti täällä lähtee. Okei, takas Taitossa. Täällä on mun majapaikka 2 viikkoa. Oikein mukava kaupunki, jossa on vaan hotelli tossa helvetin ruuhkaisen tie vieressä ja äänieristukset ihan tässä alla. Mutta ei se mitään. Tämmönen sama keli pitäisi nyt olla 3 päivää täällä. Mutta eikä tässä jotain keksiä. Mut ootan innolla, että alkaa taas kelit niinku eilen. Shitsuoka, se oli ihan jees paikka. Mut me en jaksanut toisen päivän kuvata sen mitään. Ja ekan päivän mitä me kuvasin, niin mulla oli vastaanottimen piuha jäänyt puoliksi kiinni. Niin se äänenlaatu niissä on aivan vitun järkyttävä. Välillä pätkiä ja välillä rätisee ja niin en ajatellut laittaa niin en halua tehdä semmosia puolivillaisia videoita, niin mennään tällä. Okei, nyt ollaan Tokio keisari jossain palatsissa. Tuli tänne, kun tätä haipattiin netissä. Voi kertoa, ei oo haipiarvoinen. Musta on ihan vitu tylsä paikka. Mä en tiedä mitä helvettiä jengi näkee tässä. Siis tää on periaatteessa vaan tää. Ja sit tuolla on semmonen 100x100 vittu asfalttipolku. Joo, tää ei nyt ollu ihan hitti kyllä, mutta tuolla menee portaat johonkin ylös. Ei oo tsekkaa. Olisiko siellä lisää jotain. Mut joo, joku vittu flunssa meinaa vähän puskenut päälle. Ei niinku oo semmonen kuumainen olo, mut semmonen tuntuu, että koht saattaa olla. Joo, täälläkään ei oikeastaan niinku oo yhtään mitään
niin me varmaan kyllä lähdetään. Tää paikka ei kiinnosta minua niinku pätkääkään. Koittaa nyt 3 asti kierrellä vähän näitä paikkoja, sit pitäis taas tulla kaikkea taivaata ja paljon. Noniin, siinä olisi japanilaisten vastaus Eiffel-torni. Tonne pitäis nyt mennä. Ihan helvetin kuuma jostain syystä. En tiedä onko se tosta, kun tuntuu vähän, että joku flunssa tulos. Tai sit mulla on vaan liikaa päällä. Mut joo, me käy selvittää miten tonne pääsee. Okei, täällä ollaan. Kohta mennään vielä ylemmäs, mutta tossa on semmonen niinku aika, milloin se pääset tonne. Sairaat näkymät. Tämmönen niinku täältä ympäri taas niinku jokaisessa tämmöisessä paikassa. Näkee koko kaupungin. Fujivuorta ei näe täältä tänään, kun on sen verran pilvistä. Mut joo, on sairaat näkymät täältäkin. Saa nähdä kuin ylös toi oikein menee. En nyt oo yhtään kyllä taas kattonut mitään. Aika sairaat näkymät. 250 metrissä. Jumalan kiitos, että täällä ei pääse mihinkään psykoottiseen ulkoalueen. Semmonen rysäys kuului tuossa hississä puolessa välissä. Ajattelin, että se oli siinä, mutta ei onneksi tultu alas. Ja jonkun tervetulias maljakin täällä sai omenamehua tai viiniä. Suomalaisen voi kuvitella, että kun mä otti. Sairaat näkymä. Okei, kävin hakee sateenvarjo hotellit, koska kohta sataa. Sen verran kävin siinä. Ja nyt pari juttua. Mitä tässä pari päivän aikana huomannut täällä. Jos verrataan vaikka Osakaan. Osakas monipaikka on cash only. Ja täällä taas monipaikka on card only. Eli vaan kortin voi maksaa, tai Osakassa oli, että vaan käteisen voi maksaa. Se on ero. Ja en tiedä, onks me vaan ollut väärissä paikoissa. Mut niin, ehkä vaikea tälleen 2 päivän perusteella sanoa, mutta mitä tässä 2 päivän aikana huomannut, niin verrataan Osakaa taas, koska siihen on helppo vertaa. Mut Osakas on enemmän semmonen, mitähän se sanois? Siellä eletään enemmän silleen, ehkä vähän rennommin. Ja se näkyy esim. Ihmisten pukeutumisesta. Esim. Osakas, niinku, tietty sekin riippuu ihan, että mitä preferoi. Mut Osakas en oo ikinä missään maailmassa nähnyt niin hienoja fittejä, niin hienoa pukeutumista, mitä menee siellä. Ja toki jos taas musta tuntuu, että täällä tulee vaan semmosia paskatärkeitä pukumiehiä ihan koko ajan vastaan, kun menee tuolla isommilla kaduilla. Me en tuomitse vielä, mä oon ollut täällä vain 2 päivää. Ja tosi vaikea sanoa vielä mitään sen perusteella. Mutta joo, semmoista huomannut tässä 2 päivän aikaa. Ja nyt me kävelen temppelillä. Se on tossa ihan vähän matka päässä. Tennochi-temppeli. Rakennettu joskus vuonna 600 muistaakseni. Siitä pikku viussit. Joo, jatketaan. No niin, ennen kuin täällä mihinkään temppelillä päästään, niin tää pitää vetää tämmösen järkyttävä ryysiksen läpi. Täällä on kauppoja. Löytyy mitään vaan. Mutta joo, tämmöstä. Jokaisesta myy jotain vitun magneetteja. On tää kyllä ruokapaikkokin. Sieltä voisi kyllä jotain
jossain vaiheessa. Joo. Onks tässä sit semmoista hirveän historiallista fiilistä, kun joka paikassa myyään jotain vitu pullotettua teetä ja muuta krääsää. Temppeli näkyy jossain tuolla. No, mut tässä on otettu ilo irti. Joo, temppelillä päästä. Autos vähän tämmösiä, et en ehkä henkilökohtaisesti nauti niin paljon. Mitähän nää on? Sekataan. En tiedä, en mitään haju. Jengi vaan ravistelee jotain purkkia tossa. Miettii vähän millaisia paikkoja nää ihan oikeesti on. Sit kun täällä on kunnon sesonkin menossa. Joo. Suitsukkeet palaa niinku jokaisessa tämmösessä. Vittu meni henkeä hyvin. Joo, ilmeisesti täällä pääsee inneen. Joo, vissiin voi kävelemään. Eiku joo, täällä ei olekaan näköjään muuta kuin tämmönen, en tiedä mikä tää on, joku alttari. Joo, se oli siinä. Ei niinku kiinnosta pätkääkään ihmetellä jotain puolta tuntia tossa. No ei kukaan nyt puolta tuntia on, mutta yhtään ton pidempää. Ja onhan nää hienon näköisiä, mut musta tuntuu, että mulla on vähän nyt, kun on täällä yli 2 viikkoa ollut, ne on niin silleen tottunut jo näihin, niin nää ei enää silleen oikein hätkähdytä samalla tavalla, mitä ehkä sit, jos tänne ois vasta tullut. Joo, ei tässä nyt saa oikein semmoista historia-vibea. Tää kaiken vitu markkina ja ihmispaljouden takia ei saa niinku ihan samalla tavalla irti. Ja mikä se tää on? Tässä on nyt paljon vähemmän jengiä. Katsotaan. Okei, elikkä no tyypä taas. Katsotaan mitä tulee. Oho, väärä kolikko. Tarvitaan ottaa ilman. Okei. Se menee tonne. Sitten. Mut. Tää pitäis nyt. Noniin. Okei. Elikkä nyt meillä on numero 16. Mihin tää heitetään?
Okei, katsotaan nyt ekaa tää. Mitä tässä? Mitenkään 16. Eiku, ai niin, se pitää ottaa tosta. Otetaan tästä. Samahan näin. Okei, elikkä tuli hyvä juttu. Siitä jokainen voi lukea. Joo, mä en oikein tajunnut, että mitä tuolla tikulla pitää tehdä, mutta sehän heitetään tietty takas tonne, koska tossa boksissa on niinku tosi paljon noita. Sit sä otat vaan päällimmäisen siitä. Mut elikkä mitä tää nyt meinaa, niin et pitää vaan uskoa asioihin. Ja pitää olla tyytyväinen siitä mitä on jo. Niin sit tulee lisää semmosia asioita. Elikkä nyt tää pidetään ja tää tulee sit tapahtumaan. Manifestoja otetaan vaikka. Kuuluu tänään taas ihan paskasää. Koko päivä taas sataa jotain etua. Niin ajattelin pitää tämmösen museopäivä. Täällä on yksi tämmönen puisto, missä on paljon erilaisia museoita. Ja täällä on niinku evoluutio kulkuun selitetty tämmösen vitun piirretyillä. Mut joo, tuossa dinosauruksessa oli kaikki niinku sillä melkein kaikki alkuperäisiä luita. Ihan mielenkiintoinen kyllä. Siinä on vähän ihmisen kallo. Evoluutio. Mulla on itellä toi menos nyt. Toivottavasti kohteen voivattaa tohon tokaan. Mut joo. Tsekkailetaan mitä täällä on, jos täällä tulee jotain kiinnostavaa, niin me kuvaa se. Sitten jokaiselle oma autotalli sankarille speksit. Täällä pääsette V-alle sitten tekee mitä ikin haluutte. Ja ei toi kai muuta kuin hitsikoneetta ja vähän metalliromua tarvii. Tuossa on meidän miehistä tänään. En toimi laivakapteenina. Jätetään tää niille, ketkä osaa. Mut joo siis. Täällä on nyt täällä on niinku monta osaa tässä museossa. Ja nyt täällä on niinku teknologia osa, minne mentiin tosi sketsiin kautta. Me luulin oikeesti, että me emme johonkin vittu hammaslääkäriin sisään, kun me löysit ovea. Mut ilmeisesti sitä kautta pääsi. Tänne on varmaan joku parempikin reitti. Vähän veikkaisin. Okei. Museoit nyt kierretty tarpeeksi todella paljon. Mikä musta tuolla oli vähän jännä. Nyt oli ihan tosi vanhoja juttuja kyllä. Ja oli oikeesti ihan kiinnostavia. Mutta tuolla oli semmonen, että mistä oli kerätty muualta maailmalta. Esim. Kiinasta, Irakista, Pakistanista. Yleensä saatu hallitukselta lahjaksi semmosia vitun vanhoja juttuja. Niitä oli ihan ok kuvaa. Mut sit oli erillinen osio, missä oli niinku Japanin juttuja. Ja niitä ei saanut missään nimessä kuvaa. Siis muissa jutuissa oli vähän silleen, että joo, ihan sama mitä tuo näyttää, että
Mut sit nää Japanin jutut, niin älkää please koskeko näin. Nyt me käymään yhdessä helvetin isossa vaatekaupassa. Me näytän mitä me ostisit sieltä, jos ostin mitään. Alright, me näytän vähän mitä me ostin tänään. Tai mitä mä oon oikeastaan ostanut Tokiosta muutakin, mutta tänään mä ostin tämmöset ihan perussortsit kesää varten. Kesä tulee. Ja sitten 2 ihan perus longsleevea. Musta ja valkoinen. Näitä on pitkään pitänyt ostaa. Nyt onneksi löytyi. Niin se on hyvä. Sitten mitä muuten mä oon täällä ostellut. Carhartti, T-paita, näppärä. Kesäksi taas kuteet. Sit isoin hankinta oli kyllä ehdottomasti Needlesi. Tämmönen takki. Joku paita, mikä onkaan. Needlesillä on tämmönen Perhos-logo täällä aina. Niin siitä se tunnistaa. Pitkään halunnut näitä jotain, tykkään merkistä. Kivoja vaatteita muutakin. Niin tulipahan hommattua. Ja sitten oli vielä Evisu T-paita. Tässä on siisti omasta mielestä, miten nää on kaikki niinku tämmösiä tavallaan farkutaskuja. Mut joo, tullut tehtyä todella hyviä hankintoja. Ja sillain. Mä näen tätä mun huoneen, koska tää on muuten ihan helvetin pien. Joo, siinä se oli. Tää on aivan järkyttävä pien. Mun pitää aina heittää toi iso laukku tonne sängyn alle. Täällä on niinku vähän jotenkin tilaa. Ei oo järkeä. Mut sinänsä tää on vaan hotellihuone. Ei täällä nyt koko päivä olla. Ja tässä on mun hito iso vessa. En oo tyypannut, mut tossa mahuu varmaan meikään kylpemään. Sen verran pieneltä on vaikuttanut, että en oo lähtenyt edes koettamaan. Että toi suihku saa kyllä riittää minulle. Joo, mä otan hetken vähän lepiä tässä. Jalat on ihan helvetin hapoilla. Onko tänään pikkasen siedettävämpi keli? Tai siis oikeesti hyvä keli. Plus 10 astetta. Ei pitäisi sataa kuin ihan vähän. Niin tää on melkein ideaali tilanne. Illalla mennään Daikokuun kattoo semmoista autotapahtumaa. Tai se on semmonen parkkipaikka, mihin jengi kerääntyy tyyliin joka ilta. Luin netistä, että tää torstaikin on ihan hyvä päivä sille, niin palkkasis tän. Joku äijä tulee tosta hotellilta hakemaan ja tällainen. Nyt me emme katsoa Tokyo Toweri. Se on tässä ihan lähellä ja me en oo vieläkään käynyt kattoo sitä. Mä oon vähän niinku säästellyt sen. Mut joo, nyt tsekkaamaan se. No niin, mikki on päällä. Siinä se nyt ois. Maailman korkein vapaasti seisova lähetystorni. Joo, just noin sanoin. Ja nyt pitäisi lähteä selvittämään, että miten tonne pääsee inneen. Ja millaiset jonot tuolla oikein on. Veikkaan, että saattaa olla. Alright, täällä ollaan. 350 metriä. Vuoret näkyy aika hienosti. Pitää varmaan ottaa puhelimenkin kuvaa tästä. No niin, nyt on se ikuistettu. Tässä pääsee vielä korkeammalle. En mä nyt tonne, koska mulla on lippu siihen. Niin
Joo, vissiinkin tästä. Joo. Hello. Thank you. Okei, tässä vissiin Venäjällä hetki. Jengi on aika paljon. Nyt ollaan 450 metrissä. On kyllä aika hullut näkymät. Tietty kamerassa ei näy niin tarkasti kaikkea mitä tuolla alhaalla tapahtuu. Mutta on vaikuttava. Tuolla näkyy vuoret kaukana. Tää on järkyttävä kokoinen tää kaupunki. Kuten pääsee näkemään tälleen niinku ylhäällä. Tässä ei oo mitään järkeä. Okei, täällä alhaalla oli älytön ostoskeskus. Ja tuli tyyppää tähän nyt ruuat. Alkaa vähän nälkä olla. Ja täällä oli paljon vaihtoehtoja. Niin tässä olisi tämmönen jakiniku setti. En oo tämmöstä vielä syönyt täällä, niin tyypataan vähän. Saatte tämmösen rehellisen mielipiteen. Joo, perus porsasta ja riisiä ja vihannekset kananmunan. Ei paljon poikkea, mutta hyvät setit. Riittänee minulle. Joo, melkein alkoi äsken vituuttamaan. Siis ton kauppakeskuksen tekijä on kyllä jonkin sortin psykopaatti. Siis tuolta ei mennä vittu päästä mistään ulos. Ja niinku me meinaan, ettei mistään. Me kierteli tuolla eri kerroksia ja niinku missään ei oo uloskäyntiä. Sitten me yhden jonkun sivuoven löysin, mistä me meni. Joo, en tiedä missä psykoosista on jo valmistettu. Tämmönen. Alkuun kattelin, että vedetäänkö täältä paskavedet niinku tähän. Ei ilmeisesti. Mut emme kyllä tonne uimaankaan menis. Jotkut veet tosta tungetaan tänne. Ja nyt me ajattelin, että me etin kahvilan ja me vähän istuskele siihen. Sitten me menen varmaan hotellille ja en varmaan oikein ihmeempää valmistaudu siihen, että 7 sääjä tulee hakee. Joo, hyvät safkat oli kyllä. Ei valittamista. Ja en tiedä näkyykö tuolla niin hyvin. Mut kirsikkapuut on jo pikkasen kukas. Ja ensi viikolla varmaan paremmin, kun alkaa vähän keli lämpenee. Nyt on ollut niin perkeleen muutama päivä tässä. Joo, meikä vetti jonkun kahvilla tuolta. Nyt on vähän rikoinen ruoka. Löysin tosissaan kahvila ja sit tossa oli jotain niinku jäätelöä tavallaan. Mä en tiedä mitä tää oikein on, mut ihan hyvää. Ei valittamista. Ei tää nyt ehkä ihan sitä oo mitä niinku oletti, että tilas.
Okay, täällä ollaan. This is my new friend. Yeah, nice to meet you. Yeah. Täällä on sairaita autoja. Ollaan tämmöisessä Epit paikassa tsekkaamassa vähän mitä kaikkea täällä on. Ja ollaan vähän ajoissa täällä, mut ei se mitään. Tänne koko ajan rullaa lisää näitä. Ei mitään hirveä ihmeellistä vielä. Oh, it's hot. Yeah, it's a little bit cold. Cyrus. Yeah, that's really nice. Type of Nismo. Yeah, Nismo. crazy car. Joo, tää vähän kierrellään Venäjällä, että tänne tulee lisää autoja. Sitten lähdetään seuraavaan paikkaan. Alright. Täällä on Mustangi. It's like a very expensive surface. Yeah, it looks. Maybe this is carbon frame. Yeah, it looks like that. It's really clean. Toyota, Nissan. This car is 86? 886. Supra. Supra, yeah. New one. That's a really nice New car. model. Yeah. Looks really sick. That one is nice too. This is Japanese auto car. Yeah. JDM. This is really nice. Maybe Shinobi. Yeah. Okei, täällä on hulluja autoja. Tultiin tähän Daigokuun tosissaan. Tää on vähän niinku vasta starttaamassa, mut tsekaatkaa. Läks oli vanaduspeale see veel laul. Hulluja autoja. Vaanikalle terveisiä. Kantsii tulla tänne. Täällä on peltikin auki yhdestä. Siitä näkee vähän tekniikkaa. Sairaat vehkeet.
Okei, nyt ollaan kuuluisalla Shibuya Crossingilla. En oo käynyt tässä vielä. Jengi on ihan perkeleesti, et se on mitään järkeä. Kohta vaihtuu valoon, me näytän miten vitusta tätä jengiä menetään. Ei oo mitään järkeä. Joo. Nyt me lähdettiin kahvi. Mä en oo juonut aamukahvia. Ja aika kriittinen tilanne vielä. Niin se on nyt ekaan. Joo, täällä on kirsikkapuut ihan täys kukas tällaisessa puistossa. Mä kävin ostaa itselleni lippiksen tänään. Jukset alkaa näyttää sen verran variksi pelättimeltä. Seppo Taalasmaa lippistä jaksaa enää pitää. Sitä nyt kuukauden pitänyt päässä. Ja on kyllä hienoa. Jännästi niinku, täällä on vaan niinku yksi kohta, missä nää kukkii kunnolla. En tiedä mitä helvettiä näillä on syötetty. Mut joo. On hienon näköisiä. On kaunista. Mä oon täällä jonkin aikaa kiertänyt nytte. Ja ei oo tälle päivälle mitään muuta ihmeempiä suunnitelmia. Huomenna on yhdet breikiskabat, mitkä mennään kattoo. Ne on melkein koko päivä. En varmaan heti alusta mene, mut kuitenkin siellä on isoista roja niin sanotusta. Joo. Nyt melkein viikon ollut täällä, niin mä en tiedä oikein. Tää toki on ehkä vähän liian hällyinen itselle. Siis kyllä tää kannattaa todellakin kokea. Ja tää 2 viikkoa täällä on hyvä aika. Kerkee näkee kaiken. Ja varmasti jollekin tää on ihan unelmapaikka. Mut mä oon kyllä nyt tajunnut sen, että mulle ehkä Osaka oli enemmän semmonen omaama. Oli se iso kaupungin meininki, mutta just pääsi helposti niinku sit luontoon siitä. Joo, onhan tääkin tälleen puistoja ja kaikkea, mutta siihen se jää. Ei oo samaa tavalla vaikka Osakas tai Kiotossa. Ensi viikolla teen varmasti päivän reissuja tästä muualle pienempiin paikkoihin. Ja mulla on pari hyvää paikkaa, mistä mä oon saanut suositukset. Ja joo, ne me ainakin käy tsekkaamassa. Niin. Ei siinä. Me vähän kierrän vielä tää. Okei, tuli Akihabaraa. Ja tää on mesta, mistä vittu löytää ihan mitä vaan. Tämmönen sekoiluparatiisi. Tää menee sivukujiin, mistä löytyy lisää kaikkea. Ja täällä on joku vittu 1 000 000 tämmöstä kouravehettä. Ja siis löytyy ihan mitä vaan. Niinku tässä on 7 kerrosta. Ja joka lähtöön löytyy kamaa. Sitten jos mennään tänne sivulle, niin täältä alkaa vittu löytyy kaikkea. Animesta DVD:ihin ja ihan vittu mitä vaan. Ja jengiä löytyy joka lähtöön. Tää tulee vaikka minkä näköistä olosta porukkaa vastaan koko ajan.
ihan kaikkea. Mitä vaan voi kuvitella, niin täältä jos ei löydy, niin sitä tuskin on sit. Tai sitä ei ainakaan tarvii. Kaiken maailman kupongin tyrkyttäjä daameja täällä pienissä mekoissa koittaa johonkin vetää. Ei oo hirveästi tietoa, että mitä, mutta on semmonen villiveikkaus. En oo lähes tyyppaamaan. Nyt kun otan helvetin iso pesukarhu ja jumalaton meteli ja no niin, joku turra tossa vedettiin johonkin helvetin bordelliin, missä ryöstetään tyyliin. Joo. Tää kamera onkin hyvä. Tässä ei oo samanlaista tyrkyttämistä tänkaan. Ei varmasti haluta niinku päätyä mihinkään videolle tai omaa naamaa saada mihinkään. Joo, mie varmaan lopettelen tän videon nyt tältä kertaa tähän ja ei mitään, katsotaan ensi viikolla uusiksi mitä saa aikaan.